Ruskan uusi eskari. Ruskan perhe on muuttanut uuteen ja outoon metsään. Siellä on kyllä muitakin lapsia, mutta Ruska ei tunne heistä ketään. Kaikki tuntuu vähän vieraalta. Puiden tuoksu ja lintujen laulukin. Tänä aamuna Ruskan pitäisi taas lähteä eskariin, mutta hän vain istuu ja katsoo ikkunasta ulos. Mitä sinä mietiskelet, Ruska? Pian pitäisi ehtiä eskariin. Minä en halua lähteä. Miksi et? Onko siellä sattunut jotakin ikävää? Ruska ei vastaa, mutta kyynel vierähtää silmäkulmaan. Isäkin tulee paikalle ja silittää Ruskaa. Kerro vain rauhassa, hän kehottaa. Ruska pyyhkii silmiään ja saa sanotuksi. Sinne pitää tänään viedä joku oma lelu ja kertoa siitä muille aamupiirissä. Sinähän voisit ottaa sinun onnenkäpysi. Voit kertoa, että sitä silittelemällä tulee hyvä mieli. Niin, mutta minä en uskalla. Kukaan ei halua kuunnella minua. Eilen kysyin yhdeltä tytöltä, voisiko hän leikkiä kanssani, mutta hän ei sanonut mitään. Ehkä hän ei kuullut, mitä sanoit, isä arvelee. Enkä edes tiedä, missä voisin istua aamupiirissä. Kaikilla on siellä oma paikkansa ja kaverinsa paitsi minulla. Eilen kyllä tuli yksi kuura sanomaan jotain, mutta minä en ymmärtänyt mitään. Kai se oli joku taikasana. Olipa hyvä, että kerroit. Me kyllä autamme sinua pääsemään mukaan. Minä vaikka juttelen tänään opettajalle, isä lupaa. Lopulta Ruska suostuu lähtemään eskariin isän kanssa. Onnenkäpy kutittelee mukavasti hänen taskussaan. Ruskan vatsaa nipistelee jännityksestä, kun he lähestyvät eskaria. Opettaja tulee vastaan iloisesti hymyillen. Onpa sinulla ihanan pehmeä tukka. Mukavaa, että tulit eskariin. Tästä on tulossa mukava päivä meille kaikille. Samaan aikaan Kuura tulee mumminsa kanssa eskariin. Aikuiset tervehtivät toisiaan ja alkavat tutustella keskenään. Opettajakin puhelee heidän kanssaan. Ruska ja Kuura kurkkivat varovasti toisiaan. Kuura kysyy ujosti. Hei, voitko nää alkaa mua? Mitä se tarkoittaa? Että voitko tulla leikkimään mun kanssa? Jaa, minä en ymmärtänyt. Siellä, missä minä ennen asuin, sanottiin eri tavalla. Kyllä minä voin tulla leikkiin. Leikkiminen on minusta hirveän mukavaa. Mennäänkö katsomaan eskarin paikkoja? Voin näyttää sinulle, missä täällä voi leikkiä. Mennään vaan. Kuura ja Ruska kiertelevät ympäri eskaria. He tutkivat koloja, kantoja ja kiviä ja pysähtyvät yhden kannon juurelle. Ruska kaivaa taskustaan onnenkäpynsä ja näyttää sen Kuuralle. Tätä on mukava silitellä. Haluatko kokeilla? Kuura silittää Ruskan käpyä. Se tuntuu hauskalta. Kuura sanoo. Mitä jos pyydettäisiin Usva leikkiin mukaan? Hänelläkin on leluna hieno käpy. Missä se Usva on? Tuolla noin. Kuura osoittaa. Ei, en minä halua. Ruska säikähtää. Pyysin eilen häntä leikkimään, mutta hän ei vastannut. Se johtuu siitä, ettei Usva kuule. Hänelle voi viittoa tällä tavalla. Näin viitataan, että tule. Ai niinkö? Ruska sanoo helpottuneena. Pyydetään vain hänetkin mukaan. Ruska ja Kuura menevät Usvan luokse. Ruska näyttää hänelle onnenkäpyään ja Usva esittelee omansa. Ne näyttävät vähän erilaisilta, mutta molemmat tuntuvat yhtä mukavalta. Silloin opettaja kilisyttää kelloaan. Aamupiirin aika! Hän huhuilee. Kaverukset viittovat Usvan mukaan ja kokoontuvat aamupiiriin. Me voisimme nyt aluksi hakea Ruskalle oman paikan piiristä. Mihin sinä, Ruska, haluaisit mieluiten mennä istumaan? Vaikka Kuuran ja Usvan viereen. Ruska vastaa ujona, mutta hyvillään. Sehän sopii hienosti, eikö vain? Opettaja sanoo. Kuura ja Usva tekevät mielellään tilaa uudelle ystävälleen, ja niin kaikki pääsevät asettumaan paikoilleen. Tässä on minun paikkani, ja tämä on minun eskarini, ajattelee Ruska ja koskettaa varovasti käpyä taskussaan. Se tuntuu lämpimältä ja turvalliselta. Tänään jokainen saa esitellä oman lempilelunsa muille. Voitte myös kertoa, miksi pidätte siitä niin paljon. Olisiko Kuura ensimmäinen?
Kuura nyökkää ja ottaa esiin pienen huilun. Isä teki tämän pajupillin minulle syntymäpäivälahjaksi. Hän kertoo. Siitä tulee tosi hieno ääni. Ihanko totta? Saisinko minä kokeilla sitä? Opettaja innostuu. Kuura antaa opettajalle pillin ja tämä yrittää soittaa sille. Mutta opettaja saa aikaan vain pihinää ja hassuja tööttäyksiä. Eskarilaisia naurattaa. Minä voin näyttää. Kuura lopulta sanoo. Hän ottaa pajupillin ja soittaa sillä kauniin sävelmän. Kaikki taputtavat ja opettaja kiittelee esitystä. Ruska on ylpeä uuden ystävänsä soittotaidosta. Haluaisiko Ruska nyt esitellä oman lelunsa? Ruska ottaa onnenkäpynsä esiin. Vaikka ujostuttaa, hän alkaa kertoa rohkeasti. Tämä on minun onnenkäpyni. Jos on joskus paha mieli, sitä saa kuka vain tulla silittämään. Minä olen myös keksinyt siitä ikioman laulun. Voisiko Usva tulla tänne minun viereeni oman käpynsä kanssa ja Kuura soittaa pilliä, niin minä laulan sen teille. No, voinhan minä yrittää. Hetken päästä ovat kaverukset asettuneet vierekkäin. Ruska ohjaa Usvan ojentamaan käpynsä ja keinuttelemaan sitä saman tahtiin oman käpynsä kanssa. Ruska laulaa Kuuran säestäessä.